Tervepä terve. Taas jatkuu tämä autopressu halliprojekti. Ja tuuliainen niin jatkuu. Ilmeisesti nyt rupeaa enempi olemaan etelän puoli. Aukaistaanpas nuo paketit, katsotaan mitä siellä on sisällä. Nuissa. Pahoittelen tosiaan kuuluvaisuusongelmaa. Ei kuulu, niin ei kuulu, kun tuuloo ja sitten tässä ei ole hienoja mikrofonia, ei oo. Ei, tämä on Puuilon ProHall. Semmonen pressukato, eli 3.2 kertoo 6.2 kertoo 1.9. Tässä on tämä itse. Täältähän ne löytyy nämä ohjeet. Minä sanoin nyt tuossa vierin 3.2 6 metriä, niin minä kyllä alun perin on sanonut, mutta tuolla luki. Isossa paketissa luki. Eli tässä on niinku kokoamiseen tarvitset työkäsin ne tikkat ja suojalasit. Aivan. Tuo. Miten sitä tiellä lähtyy sitten? Sieltä löytyy ne kaikki putket ja pelit. Annetaan sen olla vielä siinä. Joo, seuraava projekti tuossa eteenpäin olisi se, että minun pitää nyt ankkuroida nuo puhelinpylyyvät tuohon vähän niin kuin paikoillensa tuo. Elikkä murskettahan siihen pitää ympärille laittaa, ei sitä muuten tule mitään. Sillä hommalla jatkuu. Eli ensimmäinen sitten kaivinkoneella ajaa, mutta sitten tuo taavetti on tuossa, niin sillä toin sitä. Oikeastaan aika upea näkyy, kun tuo taavetti, vanha traktori, on tuossa päivänpaisteessa tuolla tällä tulevalla perustuksella, ihan kuin jalustalla olisi siinä. Ja kyllähän se totta on, että tämmöiset vanhat traktorit niin jotenkin herättää enemmän intohimoja kuin nämä uudet. Sekä negatiivisia varmaan että positiivisia, mutta etupäässä kyllä positiivisia, kun jos tuolla näkyy esimerkiksi jossain näyttelyssä vaikka pikkuvalaametin, niin kyllä siinä enempi hymy tulloo suupiellen, kun aina kattelisi sitä hutkia seipäällä. Tääkin on semmonen ihan kiltin näköinen traktori. Tuossa pikkusen laittelin tuolle se tulisi tuo syteemi, mutta arvotin lähden käymään tuossa Riston kaupalta munkkia ja taisi sillä olla vielä vähän simaatakin siellä jäljellä. Helvetinmoinen tuuli ja nyt tuossa on, että korva tulehusta meinuu pukata. Polkupyörällä arvelin lähteä käymään. Pallata noita entisiä simaakaljapulloja sinne. Tosiaan
hirmu lämmintä olevinna, mutta sitten tuo tuuliainen pilloo kaikki. Moni muukin on sanonut siitä. Näin se kuuluu, kun se toheltaa ja touhot. Nää pann nämä kuulosoimet päähän, niin ei korvat pale. Mahdotonta. Sieltä päin näkyy hyvin että noin paljon se on korkeammalla tuo tämä tie. Tulee ihan hyvästi käypi tuohon ilmapiirin tuo, luulisin näin, kun tuossa on tuokin kasvihuone vähän samantyylinen tulloo tuosta. Se ei tarvitse lupia eikä mitään, kun se on, siihen ei tule kiinteätä perustusta eikä tää ei ole ruutukaavan aluetta ja sitten siihen ei tule sähköjä eikä vettä eikä sen jos tulloo joku tarkastaja välittämään, niin senhän saa sitä. Vähän liikkuu. Eilen nostelin noita, niin pikkusen selässä ja rupesi tuumaan, niin tähän pyöräily on liikkuu. Muuten nyt pitäisi liikkua enemmän. Alkaa 50-vuotiaana lähestyä nämä kaikki elintasosairaudet. Korkea kolesteroli. Se olisi vähän noussut siinä. Tää 40-vuotiaana. No tuu. 40-vuotiaana ja sitten verenpaine. Joka se nyt on kyllä pysynyt melko aisossa tähän asti. Sitä on paljon. Alkoholi, ylipaino, vähän liikkuu. Sitten se geneettinen Täällä on tää geneettistä tuo tähän mielisairauteen näillä nurkilla. Aika paljon. Elikkä sekin joku elintasosairaus vai mikä se masentaa ja ahistaa meitä ihmisiä. Kaikki on paremmin kuin hyvin koskaan, mutta silti. Elikkä tutkin nettiin paljon sitä oli sota-aikaa, sitä masennusta ja ahistusta ja sitä. Kai sitä ainakin sottien jälkeen on ollut paljon, kun sota kuitenkin niin aikamoinen traumatisoiva kokemus. Semmoista mikä posttraumaattinen stressireaktio, sitä on ainakin ollut. Mutta elikkä en minä tiedä. Liiallinen hyvinvointikin sitten. En minä tiedä. Geneettinen tausta tietysti. No, siitä huolimatta. Pyörän mittari. Olisikohan se ketjut vai? Öljyjä on vaihtanut, jos ketjut vaihtaisi. Että ne on lakkuudessa. Oikeastaan mitään muuta inhoon niin tää tuuli jäi. Luihin ja ytiin. Tuossa villan paita olla vielä. Ruppeet
rupeaa tekemään, jotta kyllä näissä sitten jos heittää teepaita silleen, niin kohta on hirveä köyhä. Niin sanottu kevään flunssa. Simokin tuossa soitteli. Tulisi käymään. Se ajoo tästä ohi tänne päin, mutta liikkeellä kaupalla sitten. Ei se käännä ohi aja. Kyseli tuosta hallista, että onko se on hallin katolla. No eihän se vielä ole. No, pien rasitus paikka ihmiselämässä. Se on lysähtänyt. Vuosia sitten. Mistä ja kuoli 2-3 vuotta sitten. Katkaisen nyt, kun tuolla on asiakkaiden auto. Jaha. Pitihän se kahvi ja munkki ostaa. Ei tarvi kotona keitä. Tuolla sisällä ei vielä saa juua, niin tässä lastaussillalla hyvä. Hörppiä suropit nokka. Vai on 2 viikon päästä. Nyt on 20. Onko se ensimmäinen? 9. 10. päivä. 1,5 viikkoa, niin sitten auki. Juuapa kahvit naakeliin ja lähdetään sitten kotia kotiin. Me ei viitit pois mennä matkoon kuvalla, ei siinä mitään järkeä. Se ei se tuon tulomatkan toisinto, mutta sitten minä jatkan Taavetilla sitä niin pylvähin ankkurointia.
kauniisti paistaa. Iso A. On tää ihan kaunis kylä loppujen lopuksi. Tietysti joka kylällä on omanlaisensa, mutta toisaalta onhan sitä niin kuin meikäläinen niin ihan omanlaisensa tällä kylällä. Outo lintu. Ollut kyllä ihan alusta lähtien. Jatkanut perinteitä. Isäkin on vähän outo hiihtäjä kylillä. Mutta jäästi pelottanut joitakin ihmisiä se erilaisuus. Poikkeus vahvistaa säännön. Mutta nyt me rupeaa juomaan kahvia. Kallio, kahvia, kallio. Yeah. Jahas, back to business again. Kahvit juotuaan hän jatkoi reippain mieli. No, joka tapauksessa monikin tuossa kommentoi ainakin pari, että kestävää alusta tullut autolle. No varmaan kestää kyllä. Ja tosiaan joku kommentoi taas, että missä routasuojaus. Ei tämä tarvitse routaeristystä, kun on tämmönen pressuhalli, vaan jos se jo liikuttaa, niin sittenpähän liikuttaa, vaikka en usko, että liikuttaa. Ja mitään muoviakka tähän ei kannata laittaa, että tänne tuskin vesi tänne tulloo. Tämä on niin korkeammalla tuo ajo. Ja jos tulloo, niin tuluukaan. Ei se haittaa mitään. Pääsi, että auto on suojassa. Vasta tulloo niin kovasti, että ei varmaan sinne kuulu. Tässä nyt tarkoituksena on tämä ensimmäinen puolisko näistä nyt ankkuroida ja sitten mitata tuohon se 3.2 ja sitten ruveta sitä ankkuroimaan, ettei nyt tee sitä virhettä, että tää väli ei ookaan ennen samaa, koska minä tätä jouduin pyöräyttämään. Mä oon alun perin kyömyllä. Nyt tämä on niinku ulkosyrjäkaartaan näin. Eli tää tuo pylväs on suora, mutta tämä ei ollut ihan suora. Myöhäistä katua. Mutta kyllä se kisko tässä sopii kulkemaan. Eikä se haittaa, jos se nyt vähän pullistus ulospäin se kisko. Mutta tämä on tosiaan tämmöistä käsityötä, mitä joku tietysti pitää hölmönä ja ikävänä, mutta pieni puuhastelu pitää lihakset ja toivottavasti päänupin kondiksessa. Vaikkei se tässä tapauksessa tietenkään sitä ei usko kyllä, että päänuppi olisi kondiksessa. Mutta tämä jos minä nyt kaivinkoneen, niin tähän kävisi ja sillä roilluittaisin tätä kiviainesta tänne, niin sitä menee hirveän paljon hukkaan sitten tähän. Niin sen takia minä nyt laittelen tälle lapioon. On tää nyt tää helatorstaina aika laitella. Hirveän hyvä rompolia, kun tässä on niin paljon muuta ohuempaa seassa. Minä pelkäsin, että minä joudun tämän pinnan turoamaan tuolla murskeella, mutta ei tarvi. Eli tuo murske on huomattavasti kalliin. Olisi muita käyttökohteita siitä. Tämä taavetti on ihan omiaan tämmöisiä hommia.
yritän tässä koneleikiä ootellessa tehdä tämän pylväihin ankkuroinnin ja sitten päästäis illemmalla niin iltapäivällä, se on iltapäivä kello 1, niin päästäis kassailemaan katosta. Tämä 5 metriä ei ole yhtään liian leveä tähän. Tämä alue, minkä minä soritin. Eihän tätä pakko ottaa tappotahilla. Mutta niin ne sanoo lääkärit, että hyvä olisi hengästyä kerran päivässä. Mulla on niinku ruokapäivässä tai vessassa istus. Kyllä tässä hengästyy, kun näitä pyörittelee. En tiedä, jokainen tekee oman tyylisä mukaan. En minä kiellä tekemästä konna. Se tekee kaiken konnella, niin tekee. Eikä se auto tie sekään, jos ihminen huippukunnossa. Se voi olla, että elimistö alkaa olla sitten jo ihan ressitilassa. Ja huippuvirreissä, niin sekään ei ole normaali. Se elimistö tekee lopulta stopin. Mutta jos silleen vähän niinku liikkuu, se on varmaan ihan, ainakin tuossa niitä vanhoja ihmisiä, ketkä on elänyt vanhaksi, niin minä luulisin näin, että suuri osa niistä on ollut semmoisia, jotka on liikkunut ja tehnyt töitä paljon. On toki poikkeuksiakin. Toki liiallinen raskas työkin voi rampauttaa. Esimerkiksi oma äiti, niin sillä polvinivelet ihan paskaa. Ja mitäpä minä näitä höpöttelen. Jokainen elää aikaisen ja sitten kuartuu ja kuolee. Täpä siinä. Tärkeintä, että nauttii sen ajan, kun siellä on. Eiks je? Eiks je? Turha ruveta filosofoimaan. Ymmärrä mistään. Yhtä tyhjän kanssa kaikki. Lähdetään hakemaan vielä yksi kuorma. Ei kun siihen menee vielä monta kuormaa. Lähdetään nyt hakemaan yksi kuorma.
Se hyvä tuosta tuulesta ainakin on, että pyykit kuivuu. Jos ei mitään muuta hyötyä, niin pyykit ainakin kuivuu. Puhhuh. Huhhuh. Nahan kuulosuojaimet pian, ei korvat. Pipik. Korvat pipik. Tässä ei oo sitä kaksoskyttyä. Sen takia vähän hassu, kun tuo nostolaite ei nouse kytkyn kohdalla. Muutenkin on aika laista tuo. Mikäs se nyt tuli? Meni tuo käännöstipuuton pahimmassa. Hankala yhdellä kädellä. Sitä selvit. Siinäpä sitä. Jahas. Olisiko paita olla joku muu kuin musta? No hiki tuli. Mutta nyt tosiaan tämä puoli on nyt niin sanotusti ankkuroitu tähän ja voitais mitata, että onko se tämä nyt se 320 yhä. Olisi helpompi, jos tuossa olisi se piteliä. Taitais olla kyllä äärimmäisen
Paljon helpompi, mutta voi jättää tehdä näin, että pannaan tuo. Ei pysy. Isompi kivi. No. Joo. Pikkusen pitäisi. Noin. Tää ottaa samoin kuin toinen tie. Joo, kyllä se on. Nyt se olisi kohdillaan. Nyt vaan tämä toinen pylväs ankkuroidaan samalla tavalla. Siihen se sitten aikoo myöten ruppee heinää kasvamaan nämä ympärykset ja ne tiivistyy siihen. Se ei sitten lähde mihinkään. Joo, näillä mennään. Katsotaan seuraava vaihe sitten seuraavaksi. Eihän tämä mikään pakkotyölaitos ole. Se välillä istuu ja syö näitä riiston mainioita munkkeja. Aina käyn ostamassa sitä kaupasta. Miten kahvia kyllä viitti juo, että maitoa juo. Nimittäin tää närästys on talven mittaan. Se lisääntyy, nyt se on vähentynyt. Mutta kuitenkin yritän välttää kahvia ja tämmösiä. Mut munkki maistuu hyvältä myös maidon kanssa. Tosiaan on mikä pakko tässä omalla työmaalla itsensä tappotella tappotahilla tehdä tota. Kyllä se siitä löytyy vielä huomenna. Samalla tutustun tähän ohjeeseen. Hyvä asiakas. Suosittelemme, että kokoatte teltan vähintään 4 hengen voimin. Käytä suojakäsineitä kootessasi teltan metallirunkoa. Metalliosat on käsitelty öljyä muistuttavalla ruosteinestoaineella. Ruosteinestoaine ei ole vaarallista, mutta kätesi voivat likaantua. Suosittelemme, että pyyhit metalliosat lämpimällä vedellä ja tiskinpesuaineella ennen kokoamista. Jos kätesi likaantuvat, pese ne vedellä ja saippualla. Siinä on ihan täydelliset ohjeet. Vielä en ole ehtinyt siihen kohtaan, että tämä on koottava yksin ja pimeässä, niin kuin metsämäni kommentoi mulle. En tiedä, onko tämä nyt samanmerkkinen kuin sillä puutukkurilla. Mutta tämä on samanlainen kuin tuolla rassoijalla, kuulemma ihan mitenkä sitä sanotaan? Identtinen.
4 henkeä en kyllä tähän saa mistään. Puolet siitä korkein. Tämä on 200. Tässä on osa-luettelo ja tosiaan hyvät piirustukset. Huhhuh. Joku ei kato lumikuorman takia romahtanutta tallia, eli tallia. Tuossa on. Mutta jos et saa 4 henkilöä koolle johtuen vähäisestä kylän asujamäärästä, niin koko halli pimeässä ja yksin. Näin vältät sen häpeän, joka siitä aiheutuu itsellesi ja lähisukulaisillesi. Ei vitsi, ei tällä semmoista oikeesti lue. Ja on aika yleisiä ohjeita, eli tallin kattoa ei saa missään tapauksessa tyhjentää lumesta sisäpuolelta peitettä työntämällä, se voi olla hengenvaarallista. Tyhjennys aina ulkokautta apuvälineellä, joka ei vahingoita peitettä. Varmistettu, että tallin runko on kauttaaltaan suorassa. Jos talli on perustettu maata vasten, on riski, että tallin runko ei ole suorassa ja se heikentää rungon kestävyyttä. Tallin peite tulee olla kireällä. Peitteessä ei saa esiintyä pusseja, etenkään tallin yläosissa. Tallin katto pysyy paremmin puhtaana peitteen ollessa kireällä. Tässä on tämmöisiä niinku ihan loogisia ohjeita. Yksi. Kokoamisohjeet: päädyn harjakappale ekana, sitten keskiosa harjakappale, jalkojen kokoaminen. Maatanko 10. Suohan tiiä, osaako sitä koota. Tää kahtossa rassoja video. Hyviä munkkia. Vielä olisi pikkusen lapiohommoa sitten pääsis suunnittelemaan kassaa. On.
Tätä ei passa hävittää. Normaalisti minä aina viskelen ne käyttöohjeet heti uuniin. Tätä ei passu kyllä. Kohta koneelleidi tulloo, niin päästään harjoittelemaan tuota kassasta. Mut siitä tulloo ihan oma videonsa. Tämä näihin perustuspölhökkyihin, hirsiin tai pylväihin tuenta tästä tulloo oma ja sitä kassomisesta tulloo ihan oma video. Näin. Nyt sitä jaksaa taas Lapin, ja nyt on vähän syönyt pari munkkia. Tuulikin tuntuu, että on vähän tyyntynyt. Jaa. No enpä sanois. En minä tiedä, oliko kuunnella puoletkaan tästä höpötyksestä sinne, mutta joka tapauksessa nyt voisi ottaa parin tunnin ruokalevot, sitten olisi kello lähelle 4, niin ihan se koneelleidi tulee ja tokko niillä tänne on niin lyhyt päivä. Ei, se oli vitsi. Kyllä se nyt on lähettävä homma. Jaha, siinäpä ne nyt on. Niin sanotusti ankkuroitu tuolla murskeella, eli tuolla onhan siinä nyt murskettuja isoja kiviäkin, mutta ei ne nyt pyörähä sitä ihan tietymmät. Tämähän on äärimmäisen suora. Tämä nyt ei ole niinkään suora, mutta kyllä sen pitäisi sen kiskon siihen mennä. Jos ei muuta, niin sitten taipumalla. Ei luultavasti haitane se mitään. Nämä pylväthän oli 6,2. Eli tässä on jonnin verran pelivarroa sitten. Pelivarroa siinä, että saa asetella niitä. Hiekat tuosta pois. Seuraavana se on tässä sitten tuon rungon asettelun päässä. Nythän tuon kaunis keli. Tuosta voisi tietysti tsiikata, että tuliko nämä pylvät lähellekään samaan linjaan. Mistä asti sen näkyy. Jaa, ei sota sillä kameralla nähdä, mutta silmämääräisesti ne on aika lähellä, aika hyvästi, että eiköhän ne ole välttänyt siinä. Jos siinä nyt sanoisin tuuman rajoissa ehkä on heitto. Jos kahtona ei oikeastaan ole tuumoakaan. No, se on mikä on. Tässä nyt jäi vähän tätä muokangasta näkyviin. Eli tätähän nyt voi vaikka mullalla peittää tieltä, jos on niin innostusta. Tai sitten tuosta kautta kiviaineesta kuitenkin vielä on. Se on melkein pyykkikone taas pistettävä pyörimään taas ikistä pyykkiä. Täkkiä ne kuivaa kyllä. Ihan no
Ei ne vielä ihan ole, mutta melkein. Se hyvä puoli tuosta tuulesta on. Kyllä se kohta käy. Mutta. Niin, katsotaanpas tuo miten käy tälle rompolikasaan. Sille kävi aika huonosti. Siinä ei ehkä ole kun... Olisiko tuossa kuutio jäljellä? Muistaakseni 11 kuutio siinä kai oli. Että normaali tätä varsinaista mursketta ei mennyt kuin ihan hyppysellin. No, se oli siihen tarkoitettukin. Mutta nyt minä pidin pienen tauon, vähän kuivaa kampetta ja oottelen kun tullut se koneelleidi, niin päästäis kahtomaan, jos ruppeisi nyt iltaa kohin vai sittenkö huomenna. Yhtä lämmin päivä huomennakin. Kyllähän tuo mieli oikeastaan teki sitä ruveta kassailemaan. Mun pitää vähän huilata välillä tässä ja tehdä tää video valmiiksi tästä. Mutta kiitoksia nyt tähän mennessä kahtomisesta.